koska maailma ansaitsee kuulla totuuden. Rollecast. Terve, ketä sä oot? Terve, mä oon Kyllösen Merja Suomussalmelta, 5. kauden kansanedustaja, meppi, vanha ministeri, kaikenlaisia syntilistoja on. Ja ojankaivaja. Ojankaivajakin joo, kyllä. Käsikäyttöisen työkalun ammattilainen. EU-vaalit tulossa. Kyllä. Miksi EU-vaalit on tärkeät suomalaisille ja työntekijöille nimenomaan? No, EU-vaalit on tärkeät suomalaisille ja työntekijöille erityisesti siitä näkökulmasta, että Euroopassa pystytään aidosti edistämään vastoin myöskin Suomen hallituksen tahtoa niin eurooppalaisen työelämän pelisäännöstön kehittämistä. Esimerkiksi luomalla minimisääntelyä niin työsuojeluun, niin palkkakysymyksiin, alustatalouteen, osa-aikatyöntekijöiden osalle, moniin muihin kysymyksiin, jotka koskettaa meitä tällä hetkellä. Jopa myöskin siihen, millä tavalla me saadaan järjestäytyä, millä tavalla me toimitaan, saadaanko me lakkoilla, minkälaiset myöskin ihmisoikeusperusteet siihen on olemassa. Ja ehkä kaikkein isoimpana, mikä meiltä suomalaisilta unohtuu, niin on se, että kyllähän jopa kuntien lainsäädännöstä, kuntiin liittyvästä sääntelystä tietyissä kohteissa, niin kuin vaikka puhutaan maanrakennuksesta tai puhutaan maankäytöstä ylipäätänsä, kaavoituksesta, liikenteestä, niin yli 75% asioista tulee sieltä EU-tasolta. Puhumattakaan sitten, kuinka paljon tulee sitten tähän meidän muuhun lainsäädäntöön. Että aina ajatellaan, että no, EU ei sääntele tiettyjä asioita, mutta EU sääntelee niin kuin perussääntelyllä todella kattavasti ja laajasti. Ja mä oon aina sanonut, että nämä on niin kuin duunarin ja kuntalaisen tärkeimmät vaalit, nämä EU-vaalit. Niin, se on kyllä harmi, että meillä ei ole kauheasti mahdollisuuksia niin tulla tutustumaan siihen, koska itse on käynyt siellä ja kyllä se antaa silloin ihan erinäköisen kuvan, että mitä siellä on ja se myös herätti siihen, että nämä EU-vaalit on aivan supertärkeät meille. Ja varsinkin nyt, kun hallitus niin romuttaa meidän turvaa täällä, niin saadaan, niin kuin sanoit, niin se turva saattaa tullakin yhtäkkiä EUsta, eikä meidän rajojen sisäpuolella. Kyllä, ja se, minkä mä toivoisinkin, että jokainen suomalainen jossain elämänsä vaiheessa saisi käydä tutustumassa tai saisi tavata meppejä, kysellä, keskustella siitä, mitä se vaikuttaminen oikeasti on, millä tavalla asioihin puututaan, millä tavalla asioista päätetään. Se olisi hirveän arvokas tieto jokaiselle suomalaiselle, jolloin lisääntyisi myös se ymmärrys, että ehkä ne asiat, jotka Suomessa menee huonosti, joita hallitus linjaa niin kuin epäreilusti työntekijöitä kohtaan tai ammattiyhdistysliikettä kohtaan, niin niitä voidaankin edistää EU-tasolla, eikä Suomen hallitus sitä voi estää. Et toki voi olla siellä antamassa omaa kommenttiansa, mutta jos parlamentti, komissio, neuvosto on isommassa mitassa enemmistönä, niin kuin demokratiassa kuuluu, niin tämän muutoksen puolella, niin olipa hallitus kuinka ikävästi suhtautuva suomalaiseen työelämään ja suomalaiseen duunariin, niin yksin sitä ei myös sitten Suomen hallitus voi estää. Tällä hetkellä, mitä siellä on ehkä niin kuin työnteon kannalta keskeisiä lakeja tai direktiivejä? Ja me ei nyt ikävä kyllä me ei kerätä sinne asti, kun siellä on niin monen eri tasosta niin kuin sääntelyä. Joo. Mutta mitä siellä on tällä hetkellä tärkeimpänä mennyt tai meneillään? No siis varmaan kaikkein isoimpana juttuna ehkä nyt tämän nykyisen komission loppumetreillä ja parlamentin loppumetreillä niin on tämä alustatyön direktiivi, joka saatiin nyt sitten maaliskuulla loppuun tai viimeisteltyä. Ja siinä sitten pelisäännöt siihen, että ei voi ketään tehdä pakkoyrittäjäksi, mikä on todella iso päätös mun mielestä niin kuin siitä perusajatuksesta, mitä tästä alustamaailmasta on myöskin rakennettu ikään kuin tällaista pakkoyrittäjyyden kanavaa. Ja sitten palkka-avoimuusdirektiivi, joka oikeasti myöskin sanktioiden kautta tulee jatkossa, mitkä nämä molemmat direktiivit on saatettava meidän lainsäädäntöön parissa vuodessa, mikä tarkoittaa sitä, että myöskin niin kuin on oltava avoin siinä, että minkälaista palkkaa yritykset tai julkinen sektori tarjoaa työntekijälleen ja sitä kautta niin kuin päästä siihen, että meillä myöskin tätä palkkatasa-arvoa aidosti edistetään ja pystytään myöskin sanktioimaan. Että tällä hetkellä meillä on se tilanne, että kaikki jää vähän niin kuin hämärän peittoon eikä sitä avoimuutta ole.
Sitten meillä on ehkä semmoisia isoja tulevaisuuden kysymyksiä, jotka ratkee nyt sitten siinä, minkälainen komissio meille tulee. Ja sen takiahan on äärimmäisen tärkeää äänestää, koska nythän on riskinä, että me saadaan valtavan vahva äärioikeistolainen koalitio tuonne parlamenttiin ja komissioon, mikä tarkoittaisi kyllä sitä, että aikamoinen seisahtuneisuuden aika varmasti tulisi myöskin tähän lainsäädäntöön. Mutta siellä puhutaan juuri tämän sisämarkkinan kehittämisestä, mikä vaikuttaa todella paljon yrityksiin, sitä kautta työntekijöihin, työpaikkoihin, siihen tulevaisuuteen, millä tavalla eurooppalainen sisämarkkina kehittyy, miten valtiotukisääntelyä edistetään niin, että kestävällä tavalla pystyttäisiin tukemaan myöskin eurooppalaisia yrityksiä tässä kansainvälisessä kilpailussa, joka on todella veristä. Ja keinoälyn säätely kiinnostaa ihan varmasti joka ikistä duunaria, millä tavalla sitä säädellään, onko jotkut eettiset pelisäännöt, ettei myöskään työntekijöitä voida jättää heitteille, ajatella, että kaikki korvataan roboteilla ja erilaisilla sovellutuksilla, mistä on jo paljon keskusteltu tänä päivänä, mihin liittyy koulutus, että aikuisenakin voit kouluttautua. Hallitus on tehnyt karhun palveluksen aikuiskoulutustuen niin kuin alasajolla, että kyllähän näitä kaikkia tukielementtejä tänä päivänä entistä enemmän tarvitaan, kun työelämä muuttuu ja teknologia kehittyy. Se harvemmin ehkä tulee niin kuin ainakaan käytännön tasolla esille, mutta millä tavalla niin kuin EU on onnistunut säätelemään tai onko siellä hankkeita siitä, että säädetään sitä tämmöistä niin kuin koulutus, no jos se nyt ihan pakkoa, mutta se, että olisi oikeus kouluttautua ja ehkä myös velvollisuus sitten yritysten ja työnantajien kouluttaa. Joo, siis tämän sosiaalisen oikeudenmukaisuuden puolella, josta mun mielestä hirmu vähän puhutaan tänä päivänä meillä Suomessa. Puhutaan siitä sosiaalisesta pilarista, mikä on niin kuin yksi EUn kivijaloista, sen teräsunionin, rauhanunionin niin kuin yhteisen markkinan rinnalla. Niin siellä on lähtökohta se, että meillä olisi myöskin yhdenvertainen oikeus kouluttautua, yhdenvertainen oikeus päästä elämässä eteenpäin. Ja tämä erityisesti koskee toki tietysti lapsia ja nuoria, mutta työelämäpelisäännöstössä tämä nousee myöskin esille siinä, että kun teknologia kehittyy, maailma muuttuu, niin myös sillä työssä olevalla työntekijällä pitää olla oikeus kehittää sitä omaa osaamistaan. Ja nythän on oikeastaan yhtenä osa-alueena, joka on varmasti, jos seuraava komissio on yhtään niin kuin järjessään, niin tämän osaamisen kehittäminen, osaamisen vahvistaminen yhtenä painopistealueena myöskin siellä komission työssä. Ja tätä itse asiassa tunnutaan tukevan Suomessakin laajasti, mikä on vähän mielenkiintoista, jos ajatellaan siihen, että niitä omia elementtejä ajetaan alas. Miksi on tosi tärkeä valita? Nythän siellä on niin kuin EU, me ollaan nähty vähän ehkä tilastojakin, että mitä niin jotkut MEPit on tehnyt siellä, niin miksi on tosi tärkeää valita ihmisiä, jotka aidosti haluaa tehdä sitä työtä? Se on valtava verkosto ja siellä on tosi paljon ihmisiä töissä. Siellä on paljon sitä niin kuin vaikuttamista, lobbaamista, jos näin puhutaan. Miksi on tärkeää saada ihmisiä sinne, jotka haluaa tehdä sitä? Ettei ole semmoisia, jotka nyt sitten yhden kokouksen pitää koko sillä kaudella. Joo, siis äärimmäisen tärkeähän on, että koko Suomi niin kuin pystyisi hyödyntämään sen 15 MEPin joukkueen niin kuin täyspainoisesti. Ei sinne kannata jättää niin kuin sellaisia valintoja, että joku on ikään kuin lomailemassa ja lepäilemässä siellä ja tekee omia kivoja juttujansa, vaan oikeasti valita ihmisiä, jotka intohimoisesti suhtautuu siihen ajatukseen, että he voi päästä paikkaan päättämään, jossa ei ole mitään hallitus-oppositio vastakkainasettelua, mikä tarkoittaa sitä, että jokainen meppi voi niin kuin omalta osaltaan vaikuttaa niin paljon kuin sielu sietää, niin paljon kuin sä jaksat työtä tehdä, niin paljon kuin sä jaksat raivata tilaa omassa ryhmässä, siinä parlamentissa, miten sä verkostoidut komission, neuvoston toimijoiden, yrityselämän, ammattiyhdistysliikkeen, koko sen niin kuin eurooppalaisen perheen kanssa. Sä pystyt neuvottelemaan, sulla on kykyä, taitoa, osaamista, sulla on tavallaan ymmärrys siitä, miten se järjestelmä toimii. Niin omasta kokemuksesta voin sanoa, että yksittäisellä MEPillä voi asioiden valmistelussa, sen lainsäädännön eteenpäin viennissä olla enemmän valtaa kuin suomalaisella ministerillä. Koska se lainsäädäntö sieltä esimerkiksi vaikka liikennesektorilta, energiasektorilta, maataloudesta, tänä päivänä osin jopa työelämäsääntelyyn liittyen, niin tulee sitten sinne ministerin pöydälle säädettäväksi sinne suomalaiseen lainsäädäntöön. Niin se voi olla, että se suomalainen meppikollega on ollut raportöörinä tai varjoraportöörinä, eli valmistelijana
siinä lainsäädäntökokonaisuudessa. Ja onhan se vähän eri asia ottaa ministerinä Suomessa valmista vastaan tai kansanedustajana kuin se, että sä oot ollut itse tekemässä sitä alusta loppuun. Ja miksi sanon alusta loppuun, niin se, että kun komissiolta tulee esitys, niin parlamenttihan voi lähtökohtaisesti pyöräyttää vaikka koko sen esityksen uusiksi. Että meillä Suomessa unohtuu se, että korkein päätösvalta on lopulta kuitenkin Euroopan parlamentissa, ei komissiossa. Niin, ja tässä olisi varmaan niin kuin hyvä muistaa myös meidän suomalaistenkin virkamiesten, että kyllä se EU-tuntemus on aika tärkeä. Se on valtavan tärkeää ja se, mitä mä oon myöskin korostanut, että kyllä jokaisella suomalaisella on mahdollisuus, jos on kiinnostusta myöskin Eurooppa-instituutioihin töihin tai sitten niihin eurooppalaisiin edunvalvontaorganisaatioihin töihin, niin kannattaa ehdottomasti hakeutua, koska se on osa myöskin sitä suomalaista edunvalvontaosaamista ja valtaa ja vallankäyttöä. Ja tällä hetkellä noin 3 työntekijää sieltä vuosittain jää eläkkeelle ja ehkä 1 niin kuin enimmillään saadaan tällä hetkellä tilalle suomalainen, niin kyllä meillä on siinä petraamista. Ja tässä on myöskin valtionhallinnolla iso tehtävä, että kyllä me ollaan myöskin väheksytty niitä rooleja, niitä paikkoja ja myöskin niin kuin asetettu sellaisia rajoja, että jos joku virkamies lähtisi vaikka Euroopan parlamentin jäsenen mukaan, niin sitten sanotaan, että no eihän sulla ole enää täällä tulevaisuutta. Muualla Euroopassa se on meriitti. Ja tiedetään, että silloin se virkamies tai se toimija, joka palaa vaikka takaisin Suomeen, niin se tietää tasan tarkkaan, miten se koneisto toimii. Ja osaa toimia oikealla hetkellä Suomen edunvalvonnassa. Niin, arvokasta tietoa varmasti. Arvokasta tietoa, kyllä. No tähän voitaisiin vielä ottaa tuommoinen muoviasia. Eli tässä on niinku, monet on kiukutellut korkea ja tämmöisiä asioita. Ja ainakin itse ajattelen niin, että me ollaan, siis on valtamerien äärelläkin käynyt ja meillä on sisävesiallas periaatteessa tässä ja me ei ehkä samalla tavalla koeta, koska meillä on ympäristösuojelu ihan eri tavalla toiminut jo vuosikymmeniä. On Pelastakaa saaristo ja tämmöisiä asioita ollut. Eli me ollaan pystytty siihen, niin kuin, ehkä meidän on vaikea ymmärtää se muovikorkki, joka on siihen ruuvattu kiinni, että miksi se on näin, mutta se, että tämä on tosi tärkeä asia, koska kukaan ei ymmärtänyt 50-60-luvulla, kun muovi teki valtavan tulevaisuuden tuli sieltä voimalla, että ne ei koskaan häviä täältä, ne vaan pilkkoutuu aina pienemmiksi osiksi. Kyllä. Sen takiahan muovi. Niin millä tavalla sä näet itse, että meidän pitää tehdä tämän asian eteen? Muovi on hyvä kumppani, mutta on osoittautunut myös aika vakavaksi uhkaksi. Kyllä. Siis tähän on valtavan helppo populismin kohde. Siis tavallaan niin kuin kasvattaa sitä vihaa, että tämä on niin kuin valtavan tyhmää sääntelyä ja miksi EU menee näin nippeli. Ja Suomessa on hoidettu kaikki asiat hyvin. Siis päinvastoin meilläkin on se tilanne, että meillä edelleen menee erittäin paljon muovia ohi sen keräysjärjestelmän, mikä tarkoittaa sitä, että siinä missä se suomalainen muovi ehkä kuitenkin päätys polttoon tai jonnekin muualle niin kuin roskiin keräysjärjestelmän kautta, niin muualla Euroopassa ja eritoten muualla maailmassa nämä muovikorkit on ihan valtava ympäristöongelma. Ne päätyy valaiden vatsoihin, ne päätyy kilpikonniin, ne päätyy meidän kaloihin. Ja itse asiassa se, mitä me tehdään, niin on myöskin, että me syödään meidän ravinnossa sitä muovia ihan valtavat määrät. Ja sen takia, että tämä on niin kuin myöskin ihmisten suojelun kysymys, niin ensisijaisesti tämä on niin kuin ympäristö- ja luonnonsuojelun, mutta myös vesien suojelun kysymys. Että jos me pannaan miljoonia tonneja muovitavaraa tonne meidän vesistöihin, olipa se sitten järvi, joki, valtameri tai mikä hyvänsä vesialue, niin se ei ole pitkällä aikajuoksulla kestävää. Ja se aggressio, mikä voi syntyä siitä yhdestä muovikorkista, niin silloin kannattaa ehkä miettiä sitä, että mikä on se fiilis itsellä, jos sä syöt vaikka merikalaa, jossa on valtava määrä muovia. Niin se, että pidemmän päälle se ei ole sun terveydellekään kauhean hyvä asia. Että ei ole kysymys siitä, että haluttaisiin olla ilkeitä. Ja mä veikkaan, että nämä tulee kehittymään nämä korkkisysteemitkin myös niin kuin tulevina vuosina, kun saadaan vähän kokemuksia paremmin siitä, että miten sitä kokonaisuutta parhaiten hallitaan. Mutta tässä ei ole tarkoitus tehdä niin kuin ilkeyttä ihmisille. Oikeasti pitää huolta siitä, että me, et sinä, etkä minä, eikä kukaan muukaan mussota semmoista määrää muovia, mitä me tehdään. Että silläkin on niin kuin taustansa, miksi kaikki suolistosyövät ja muut lisääntyy. Ei pelkästään lisäaineet, kaikki myöskin se niin sanottu jätemateriaali, mikä päätyy meidän elimistöön, niin on iso haaste terveydellisestikin. Kyllä. No sitten otetaan viimeiseksi tähän vielä
kurkkudirektiivi. Joo, se on se suuren populismin kohde koko EU-päätöksenteossa. On tosiasia, että EU:ssa ei ole koskaan ollut kurkkudirektiiviä. Meillä on ollut vuoteen 2006 asti voimassa ollut kurkkuasetus, jonka itse tuottajaorganisaatio halusi aikanaan sillä ajatuksella, että kurkkuja ei ohjaannu jätteeksi, hävikkiin, vaan kun ne suorimmat kurkut aina haluttiin sinne markkinoille, koska ne on helppo pakata suorina ja halvempaa myöskin kuljettaa, kun mahtuu enemmän tavaraa niihin laatikoihin. Mutta siinä syntyi myöskin se tilanne, että kurkkua meni hävikkiin. Ja nyt tällä uudella asetuksella aikanaan varmistettiin se, että kurkusta tehtiin muita tuotteita. Eli asetus ohjasi siihen, että mikään kurkku ei mene pois, vaan tulee relissiä, tulee erilaisia salaatteja, tulee suolakurkkua, tulee niin kuin monenlaista tuotetta, mitä tuolta kaupan hyllyltä löytyy tänäkin päivänä. Mutta jos joku ehdokas tai meppi väittää, että kamalaa sääntelyä, tällaista se EU tuottaa, niin se on tänä päivänä ihan höpöpuhetta, että tuottajayhteisö halusi kurkkuasetuksen, se tehtiin ja sillä estettiin hävikkiä, mutta että se on aika halpa ja helppo tavallaan niin kuin synnyttää sellainen mielikuva, että EU tekee ikään kuin tyhjää sääntelyä. Että näiden asioiden taustalla on yleensä joko totuus tai valhe, ja kannattaa selvittää, että miten päin se sitten oikeasti on. Niin, ja kyllä meillä on kuitenkin aika iso asennekasvatus tulossa. Ja siis sanotaan näin, että kun ensimmäisen kerran avasin sen korkin, joka oli kiinni, niin se piti ajatella niin, että joo, eihän tämä ole yhtä kätevä kuin edeltäjänsä, mutta sillä on tarkoitus. Ja sillä on tarkoitus niin kuin suojella kuitenkin asioita. Niin kyllä se oma asenne on aika paljon myös ratkaisevassa. Kyllä, ja monta kertaa kannattaa miettiä vähän pidemmälle kuin omaan nenäänsä se asia. Vaikka se osuukin siihen. Vaikka se osuu ja se korkkikin välillä nenää ja silmää ja vaikka minne. Mutta kyllä tuottajayhteisö myöskin kehittää tuotteitaan koko ajan. Onneksemme. Kiitoksia paljon, Mervi, kun pääsit haastatteluun. Kiitos, ilo puolellaan. Kuuntelit juuri oikeudenmukaisuuden, tasa-arvon ja rohkeuden sanoista. Tervetuloa kuuntelemaan uudestaan Prolecasta. Maailma ansaitsee totuuden.